kylälle mahtoi kuulua sieltä traktorikulkue palailee alueelle takaisin ja siellä on vissiin ollut ohituskamppailuita tai mitä on ollut, kun nyt tullaan kyllä Setorin johdolla ja sitten Hourulan tehtaan valmis 17, josta kohta enemmän seuraavana ja sitten välillä Kuivuria, Pikkuvalmettia, Setoria, Harmaa Fergun viimeistä versio eli Kultamahaksi kutsuttu Fergun 35 tulee sieltä ja taas sitten Setoreita. Kyllä ovat Nakkila Downtownin ihmiset kuulleet tuota Setorin ääntä, joka oli muuten semmonen ääni-ilmiö, että se teki dieselmoottorin oikein perusteellisesti tutuksi suomalaisella maaseudulla. No oli siellä nakkilaisille terveisiä viemässä muutakin dieseliä. Oli Porscheja, Nukkiltia, eli Perkinsin dieseliä, Taavetti, David Brown ja totta kai sitten Fordson. Noista traktoriasioista varmaan tulee puhetta tuossa enemmänkin. Ja traktorivalikoimahan täällä on aika mukava.